niin, viimeinen aamulenkki on lähdössä 13 ja vähän muistoksia ajattelin kuvata videon, että voi talvella pimeänä iltana vähän ottaa valohoitoa. Tässä ollaan Plataniaksen pääkadulla ja kun lähdetään nouseen, niin tuolla Vesisääliön kohdalla ollaan 2 kilsan jälkeen. Eka kilsa on aika tasasta, mutta sitten kilometriin noustaan joku 70 metriä. Ja tuon Vesisääliön kohdalla ollaan noin 2 kilometrin päästä. Sitten matka jatkuu sen jälkeen noihin Olivilaaksoihin ja Appelsiinipuulaaksoihin. Niin, pääkadulta lähdettiin tulemaan ja ohitetaan toi Rosia ravintola. Se on kyllä mun mielestä yksi parhaita ja hinta-laatu suhteelta ehkä paras ravintola Plataniaksessa. Tässä Samaria hotellissa oltiin eka yöt ja tuossa vieressä suomalaisten suosima Omega hotelli, missä mä olin viime kesän. Jos haluaa pelkää sellaisen ilman nousuja olevan lenkin, niin lähtee tonne oikealle Trakianan suuntaan. Siellä on ne kiva ravintola, siellä voi vaikka ottaa yhdet virvoittavat ja palata takaisin. Siitä tulee 6 kilsan lenkki ja tullaan tuolta pois. Mutta itse haluan ensin nostaa vähän sykettä ja lähtee tuonne Kukkulalle päin. Sitä oikein tiedä kumpaa puolta tällä kannattaa aina kävellä. Pitää vähän niinku miettiä, joskus joku mopo tulee ihan kurvia nuolen tuolta, niin siinä kannattaa ehkä hypätä silloin tuonne oikealle puolelle käveleen. Ennen kuin pääsee tonne Kukkuloille, täytyy mennä Kansallistie ali. Näissä kannattaa olla kans tarkkana, kun auto tulee tuolta auringosta tänne pimeiseen tunneliin, niin se ei välttämättä jalankulkija näe. Ja nyt on sitten yhtä nousua tästä tien jälkeen. Noustaan se 70 metriä seuraava kilometri. Tää on vähän enemmän porrasnousua, vähän pitempät portaat. Terve koirat. Onko kuuma päivä? Ja aurinko paahtaa. Ilma 130 tällä hetkellä. Kyllähän täällä hiki lentää. Siellä se Kansallistie on ja meri alkaa näkymään. Matka jatkuu. Tuossa on tuo paikka, missä mä näin yksipäiväisen ne käärmeet. Ja sinne on vielä tuolle korkealle paikalle matkaa. Plataniaksen vanha kaupunki on tuolla vasemmalla. Sieltähän se Vesisääliö näkyy jo läheltä, mutta ikäväkseen joudutaan tässä vaiheessa luopumaan näistä saavutetuista metreistä ja tiputaan varmaan joku 30 metriä alemmas ja kivutaan taas ylöspäin. Että ei ole niin helppoa tää nouseminen sitten. Täällä on tällaisia virallisiakin reittejä. Tuo näyttää, että tonne Trakiana, tonne Plataniakseen, mutta mulla on tämmönen oma. Tää on aika pirullinen nousu. Ja nyt mennään periaatteessa huipulla, ollaan siellä noin 100 metrissä siinä korkeimmassa kohdassa. Ja siellä se Vesisääliö on. Tää lähemmäs en oo sitä mennyt. Ja nyt ollaan sillä korkeammalla paikalla. Loppu onkin mukavaa chillailua, että ollaan tultu 2 kilometriä ja nyt on jäljellä lenkki, se on 4 kilometriä, mutta se on se on vähän sellaista keposampaa ja mukavampaa. Loppumatkan toinen suola on se, että
tulee paljon tällaisia varjokohtia. Niin ei ole ihan niin rankkaa tuo auringon porotus. Vaikuttavan näköinen, kun rupeaa nuo Kreetan päävuoret näkymään tuolta. Joo, ja tuossa näyttää olevan appelsiinipuita. Meidän hotellilla on semmonen tuoremehukone, joka puristaa just tuommoista pienistä appelsiinista sitä mehua. Todennäköisesti paikallisia. Täällä on sitruunapuita, limepuita ja tietenkin olivipuita. Yllättävän paljon maanviljelijöillä on vaatteita päälle, että ne on varmaan tottunut tähän lämpöön eri tavalla kuin meikäläiset. Niin, täältä laskeudutaan ja tuolla näkyy Trakianaan johtava tie. Trakiana on tuossa ihan mutkan takana. Siellä on tosiaan kiva käydä vilvottelemassa, ottaa vaikka olut tai vesi lenkin aikana, mutta no niin, nyt laskeudutaan tänne Trakianaan johtavalle tielle. Tuolta tultiin. Tässä nyt kyltti kertoo, että siinä olisi puoli kilsaa matkaa Trakianaan. Ja tuosta pääsee takaisin Plataniaksi. No, viimeisen päivän kunniaksi ajattelinkin piipahtaa nopeasti sieltä Trakianasta ja ottaa vaikka yhden mythoksen. On yleensä tuosta risteyksestä viimeisen loppumatkan juossut kämpille, mutta viimeinen päivä on tällaista maisemien ihastelua ja muistelua. No niin, nyt saavutaan tänne Trakianan alueelle. Ja tää on semmonen todella jänskä paikka. Tää on kuuman vaelluksen jälkeen. Täältä saa varjoa. Ja itse ravintola on tuolla. Monta kertaa ajatellut, että tulisi tänne illalla syömään taksilla. Ravintola tilaa kuulemma taksin. Tänne soittaja tekee varauksen. Täällä voisi olla aika iltavalaistuksessa aika makea. Aika makea nautiskella kreikkalaista iltaa. Siinä on tällainen puolimatka ansattu palkinto. Kyllähän tämmönen nestetasapaino täytyy huolehtia tämmöisillä lenkeillä. Kuten huomaatte, niin ympäristö on viihdyttävä. No niin, olut antaa voimaa ja kyllähän sinne tuli muitakin. Sinne tuli 11-henkinen tanskalainen eläkeläisporukka ja tilasivat 11 olutta. Elikkä tää on ihan suosittu kävelyreitti, varsinkin tää Trakianan reitti. Tuolla Kukkolalla näkee vähempi porukkaa. Jos väsähtää, niin tuohon tietenkin voi istuttaa hetkeksi sitten. Trakianasta kun tullaan poispäin, niin tää on tämmöistä tasasta chillailua ja täällä oikealla reunalla saa vähän varjoakin. Niin
Tässä on ollut ihan hyvä juoksennella. Sitten mennään taas Kansallistie ali puoli kilsaa lännempänä ja aletaan saapua takaisin Plataniaksi. Kreetalla on paljon kulkuiskissoja ja koiriakin, mutta nyt ne kissoja varsinkin tällä reissulla näkynyt paljon. Ja tässä on talo tehnyt tällaisen järkkäyksen, haluaa auttaa näitä kulkukatteja ja eilen tuossa oli yksi kulkukissa syömässä. Ja tolleen noita mopoja tulee. Elikkä tässäkin olisi kannattanut kävellä oikeata puolta. No niin, nyt palattiin sitten täältä suunnalta. Tonne lähdettiin aamulla ja tosiaan Trakian suunnalta tultiin. Ja tästä lähdetään kohti Rantakatu ja Merenranta. No niin, lenkki on nyt takana ja 7 kilsaa meni ja jos otetaan tauko pois, niin sellainen tunni nautiskelu. Ja näitä tulee sitten Suomessa ikävä.